I live inside my own world of make-believe. No niin, se on jo Lobster Porimo ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja on mun boksausvideo. Mun boksataa joulupukki asuu. Tää on tänä vuotis joulukalenteriprojekti mukaan otettu. Joo. Että älä sitten ihmetellä, miksi mä olen sitten joulupukki asussa. Siksi mä teen tämän videon. Katsotaanpas, miten tää nyt meneepä. Hou hou hou. Onks toi sit joulupukki takki? Oh. Joulupukin takissa ei ole nappeja. Tää on sitten varmaan housut, joulupukin housut. Saas nähdä, mitä koirat reagoi. Hännänä asu sitten tänä vuonna joulukalenterissa. Joo.
Ihan kiva. Kiva, että nää vaikuttaa. Joo. Ei siinä mitään. Tykätkö? Ihan sama, en myydä tilaa. Se on moi. Mun kummiska tilaa. Mut joo, se on moi.